Tervetuloa puheenjohtaja podcastiin ja tänään jatketaan presidentin vaalihaastatteluja ja meillä on täällä vieraana Liikennytin Nytin ehdokas Jallis Harkimo. Tervetuloa. Kiitos. Joo, mikä on keskeinen motivaatio, miksi olet nyt lähtenyt tähän presidenttikilpaan myös mukaan? Että minusta tulisi presidentti. Tasavallan presidentiksi. Onko vielä jotain muita ehkä taustasyitä? Ei. Siihen? Ei. Eli hakemaan suoraan presidentin tehtävää sen suuremmitta niin, ei, miksi tässä muuten kannattaisi olla mukana? No näinpä, se on toisaalta ihan hyvä vastuu. Ää, mikä, ta, joo, oikeastaan voisi mennä tuohon presidentin toimeenkuvaan vähän ja ää, miten olet nähnyt, voisi vähän pelata niinistön Niinistön kautta, kautta sitä asiaa, että miten olet nähnyt tasavan presidentti Niinistön toiminnan ja miten ehkä arvioisit sitä ja olisiko heti semmoisia, miten jotain kohtia tuleeko mieleen, miten itse sitten toimisit toisin, jos tulisit valituksi presidentiksi? No kyllä mä niin lähtisin siitä, että, tai mä lähden siitä, että presidentti Niinistö on, on vienyt Suomen NATOon ja mä oon ollut kaikissa niissä prosesseissa mukana. Mä oon istunut presidentin ja pääministerin ryhmässä ja sitten puhemiehen ryhmässä, kun NATO-prosessi aloitettiin ja me käytiin läpi koko ajan sitä polkua, kun mentiin NATOon ja presidentti vetistä tosi hyvin ja, ja sehän meni aika mutkattomasti sitten suoraan maaliin se se NATO-jäsenyys. Ja, ja tota, mä olen sitä mieltä, että mä olin silloin samaa mieltä kuin presidentti Niinistö, että meillä on NATO-optio ja seuraavana päivänä kun Ukrainan sota syttyi, niin mä olin sitä mieltä, että pitäisi liittyä NATO heti, että, että silloin on se oikea aika. Ja, ja tota, mä kannatan sitä linjaa, mitä presidentti on tehnyt, että eihän tuohon lähetä tekemään mitä mitään on vaan mä lähtisin jatkaa sitä samaa linjaa, mitä presidentti on, että Niinistö Harkimon linja on mun mielestä ihan hyvä. Sitten on tietysti sellaisia asioita, joita mä tekisin eri lailla, niin ne ei liity niin kuin ehkä siihen politiikkaan, vaan niin ne liittyy siihen tapaan tehdä sitä, sitä, politiikkaa, että, että mä kieltäisin enemmän Suomea ja mä kuuntelisin enemmän ihmisiä ja niin kuin liikennytin periaatteesta, että liiken ihmiset saa ilmaista mielipiteensä päätöksentekoon. Ja mä käyttäisin sitä enemmän siinä, että mä avaisin semmoisen presidenttifoorumin, missä ihmiset vois keskustella presidentin kanssa useimmin, kuin ku kerran, vuodessa, kerran kuudes vuodessa äänestää sitä. Ja sano mielipiteensä niistä päätöksistä, mitä presidentti tulee tekemään ja mitä se on tehnyt. Ja tämä on ehkä semmoinen, jos mä, ja sitten mä matkustaisin enemmän Suomessa ja ulkomailla. Ulkomaille mä niinku perustasin semmoisen oman vientinyrkin, jonka... Mä katson, että presidentillä on hyvin hyvä, hyvä mahdollisuus avata vienti, vienti ulkomaille ja, ja, suunnitella ne vientiprojektit paremmin kuin ne on tänä päivän suunniteltu. Että sinne lähetettäisiin aina miehet etukäteen, jotka katsoisivat, mitkä yritykset voi saada bisnestä ja sitä tehtäisiin niin ehkä ammattitaitoisemmin tai eri lailla sanoisin, kun tällä hetkellä on tehty. Ja, ja tota, ne on kaksi semmoista niin Asiaa, jotka mä tekisin eri lailla. Niin näkisit, että presidentti voisi olla enemmän mukana tässä talouden ja viennin edistämisessä Suomen maakuvan tämmöisessä toiminnassa? Kyllä, mä olen sitä mieltä, että joka paikkaa, kun presidentti menee, niin siihen pitäisi pyhittää joku päivä sille viennille ja president pitäisi olla mukana siinä viennin edistämisessä ja avata niitä ovia yrityksiä. Siinä on vähän kysymys siitä, että toisissa maissa niin niin se on valtiojohtosta se, se, ostaminen ja toisissa se on yritysjohtajista, niin ne on erilaisia. Presidentin mahdollisuudet on erilaisia vaikuttaa siihen pieniedistämiseen, mutta aika hyvin se pystyy vaikuttaa, vaikuttaa siihen ja se voisi olla hyvänä apuna, koska Suomen vienti ja Suomen talous on tällä hetkellä semmoisessa lamassa ja semmoisessa tilanteessa, että kun olen kuunnellut noita lukuja, niin me ollaan menossa niin syvälle, että ihmistä ei oikein ymmärräkään sitä. Ja siinä tarvitaan kyllä kaikki apu, että sieltä päästään ylös. Näinpä. Ja sitten toisaalta, jos katsoo historiaa, niin eihän esimerkiksi idän kauppaa ole tehty pelkästään yksityisten yritysten voimia, vaan siellä on ollut myös siis tämä poliittinen diplomatia ja muu. Totta Eli kai. Muun mukana. Niin tota, miten jatkossa näet Suomen tärkeimmät kumppanit, että jos nyt katsoo ihan vientilukuja, niin tietenkin Naapurimaat Ruotsi, Saksa on meille tärkeitä, Yhdysvallat on ollut perinteisesti semmoinen, tai nyt semmoinen, mihin me ollaan haluttu siis etenkin viime vuosina enemmän ää, ikään kuin liittoutua. Miten sä näet, mitkä on meidän tärkeimpiä kumppanimaita? No sotateollisuutta meidän pitäisi tietysti saada paremmin tuota USA-han kaupattua, mutta se ei ole mikään yksinkertainen asia. Että siellä sun pitää olla, niin tekniikka pitää olla eri lailla, tai... Innovaatio pitää olla sellainen, mitä USA ei ole, että siellä pääsee markkinoille ja, ja se pitäisi tehdä niin kuin, äh, siellä sitä pitäisi tehdä enemmän, mutta tietysti Iso-Britannia ja USA ja, ja EU-maat ja pitää tietysti joka päivä etsiä uusia kohteita, että meidän ongelmahan on meidän teollisuuden kanssa, että me joudutaan jälkeenpäin aina lamaa, kun meillä on investointituotteita aika paljon ja se tulee jälkijättöisesti. ja ja, tota, ja siksi, siksi tämä lama koettelee Me nyt, nyt tosi pahasti, mutta kyllä Ruotsi ja nämä Pohjoismaat ovat tietysti niitä tärkeimmät maat kanssa. Mm -hmm. Miten tässä oli tullut nyt joku kirjakin julkaistu, missä oli käsitellyt tätä presidentin ja pääministerin välistä yhteistyötä, ja siis Niinistö ja marinin että siellä oli ilmeisesti ollut tämmöistä jonkinnäköistä sisäistäkin valtakiistaa, mutta miten näet siis pääministerin ja presidentin roolituksen tässä? ulkopolitiikassa, että nythän meillä esimerkiksi Euroopan huippukokouksissa on ollut nyt pääministeri. Niin Tämä on ihan hyvä tilanne tällä hetkellä, että pääministeri hoitaa EUn ja, ja presidentti hoitaa Naton ja, ja sitten presidentti vastaa ulkopolitiikasta yhdessä ja eduskunnan ja hallituksen kanssa. Tämä on toiminut ihan hyvin. Se on tietysti välillä ne henkilökemiat ei ole niin kauhean helppoja, mutta uskon, että tällä hetkellä esimerkiksi pääministerin ja presidentin välillä ei ole mitään ongelmia. Edellisen pääministerin kanssa oli ehkä ongelmia. Että ei ne riipu sitten enää valtasuhteista, vaan ne riippuu sitten henkilökemiasta. Mitä se, jos se henkilökemia toimii, niin kyllä se silloin toimii se myös se ulkopolitiikka. Että näitä valtaoikeuksia ei tarvi muuttaa, mutta niitä ei myöskään saa vähentää. Okei. Okay. Äh, miten, Millainen NATO-maa Suomesta sitten äh, tulisi rakentaa nyt, kun me ollaan NATO-liitetty? No me joudutaan nyt onneksi, Ruotsi pääsee NATO-maaksi, me joudutaan Ruotsin kanssa yhdessä ja Norjan kanssa varmaan tekee suunnitelmaa siitä, että miten, miten, näitä alueita ja pohjoista aluetta ja kaikkia puolustetaan. Et me joudutaan yhdessä tekemään puolustussuunnitelma siinä. Siitä meidän pitää varmaan kuulua samaa komentokeskukseen, että nyt se on ollut vähän hakusessa vielä se komentokeskus ja me ollaan kuullut tuo eri kuin Norja, mutta Mä uskon, että tarkoitus on loppujen lopuksi, se Norfolk on niin kehittymätön vielä tuolla, että siellä on niin vähän henkilökuntaa verrattuna Hollantiin, että mä uskon, että sitten kun sekin kehittyy, niin sitten valitaan siihen, mihin Pohjoismaat kuuluu. Sitten, sitten ne, perus, ne tekee ne omat suunnitelmansa ja sitten voisi kuvitella, että voisi olla joku osakomentokeskus niin kuin Pohjoismaista kohden joissain näissä maissa ja sillä tavalla kommunikoida siihen isoon komentokeskukseen, mutta... Mä uskon, että se, se maa, Suomesta tulee semmoinen NATO-maa, joka on, on skan äh, niin pohjoismainen NATO-maa. Hmm. Tuleeko meidän pyrkiä NATOn sisällä vaikuttaa sit koko äh, liittokunnan kehitykseen? Totta kai me voidaan ja silloin me voidaan vaikka kolmisteen vaikuttaa siihen. Ja niihin periaatteisiin, mitä me halutaan tehdä. Ja totta kai meidän pitää vaikuttaa niihin asioihin, jotka me pidetään tärkeätä, tärkeinä NATOssa. Hmm. NATO on liittymisen liit- liittyy tietenkin tämä ukraina sota, niin oletko ollut tyytyväinen siihen, missä määrin Suomi on avustanut Ukrainaa tai ehkä laajemmin myös länsimaat, että nythän tämä sota on jatkunut aika pitkään puolitoista vuotta jo, siis akuutti 2014 tietenkin jo osalta alkanut, mutta... No tietysti voisi sanoa, että niitä pitkän matkan ohjuksia olisi voinut antaa ja erilaista ilmantorjuntaa olisi voinut antaa Ukrainalle aikaisemmin, mutta tota, kyllä mä olen tyytyväinen siihen, miten tämä Tämä on tehty, ja miten Suomen kohdalla, suomalaisethan ei tietysti käy, koska mehän ei tiedetä, mitä sinne on lähetetty edes. Että se on salasta tietoa, mitä, mitä ammuksia ja mitä sinne on lähetetty. Että, että, mutta mutta tota, kyllä mä oon tyytyväinen siihen. Nythän on vaan tärkeää katsoa, että se ei lopu se. Että se ei katkee se avustus. Että, että se on kaikista tärkein. Mutta kaiken kaikkiaan, niin... niin mä oon tyytyväinen siihen. enemmän, enemmän tietysti voisi antaa, mutta tota, kyllä nyt on varmaan aika monet maat tehnyt kaikkea, mitä ne pystyy tekemään. No jos tulisit valituksi presidentiksi, niin pyrkisitkö neuvottelemaan yhdessä länsimaiden kanssa lisää apua Ukrainaan? saatko se ukraina puolustus maksaa nykyistä enemmän ja tulisiko sinne lisää laittaa apua? Kyllä tota Suomelle on kauhean tärkeää, että Ukraina voittaa sen sodan ja Kyllä, minä tekisin kaikkeni sen eteen, että ne saisivat niin paljon avustusta kuin mahdollista, että ne menestyisivät siinä sodassa. Hmm. Yksi, mikä tuohon liittyy, on tietenkin myös Yhdysvaltain tilanne, koska Yhdysvallat on ollut suurin materiaalinen tukija Ukrainalle itse asiassa. Ja myös Yhdysvalloissa on tulossa presidentinvaltuus vuoden kuluttua ja voi olla, että tilanne siellä muuttuu. Mutta yksi kysymys, mikä sen tavallaan sitten pohjalta syntyy, on tämä Euroopan oma puolustus, että semmoinen äh, mahdollinen skenaario, jossa Yhdysvallat äh, vähentäisi tukea Euroopalle ukraina sotaan, niin sitten siinä kohtaa äh, voisi olla ajankohtaista tai tarvetta Euroopan isommalle puolustukselle. Niin miten näet tänne, tulisiko Euroopan myös vahvistaa omaa puolustus nykyistä enemmän? No sitä Eurooppa tekee tällä hetkellä, että monet maat, esimerkiksi Saksa, panee lisää puolustukseen ja meidän pitäisi vaatia, että kaikki NATO-maat tulee siihen 2 prosenttia bruttokansantuotteesta. Ja, ja se, nythän siellä on paljon maita, jotka on yhdessä prosentissa ja tämmöisiä, niin meidän pitäisi vaatia, että ne nostaisivat sitä tasoa. Ja, ja, mä uskon, että kaikki maat tulee nostamaan sitä tasoa ja, ja sen näkee näistä maista, että kyllä kaikki, että se Trumpin eh, silloinen, niin sitä hän pidettiin, kun se tuli Eurooppaan ja sanoi, että pitää pitää itse huolen tästä omasta puolustuksesta ne että teidän pitäisi nostaa kaikkien se kahteen prosenttiin, niin silloin ajateltiin vähän, naurettiin sille, että, että, tota, että, miksi tulee tänne kertoa tuommoisia juttuja, mutta nyt se on osoittautunut, että se oli ihan oikeassa tässä asiassa. Ja mä en usko, että jenkin tulee siihen, eihän, Donald Trump, kun se oli presidenttinä, eihän se muuta vaatinut kuin Natosta, kun, että kaikki maat tulee tähän kahteen prosenttiin ja ne alkaa hoitaa tätä Euroopan puolustusta kanssa, mutta en usko, että se kauheasti tulee muuttumaan. Vaikka hänestä tulee presidentti, että siellä on aika vahvat perinteet ja siellä on aika va vahvat nämä kaikki ihmiset, jotka on töissä siellä, kaikki virkamiehet ja kaikki, niin, niin kyllä se varmaan tulee pysymään. Että NATO on tärkeä amerikkalaisille, mä en usko, että se tulee muuttumaan. Onko sulla suosikkia, että kumman kanssa tekisit mieluummin yhteistyötä, Bidenin vai Trumpin? Ei mulla ole siihen, että tota Bidenin kanssa se nyt näyttää sujuva aika hyvin se yhteistyö niin kuin Suomen välillä ja että, tota, että se olisi, siinä olisi, että jos se jatkaa, niin se on pienempi riski Suomelle, että, että mä uskon, että sen kanssa olisi helpompi tehdä yhteistyötä. Vaikka Trumpin kanssa molemmat ollaan diilimiehiä, niin tota mä en usko, että senkään kanssa olisi vaikeuksia. Trumpin kanssa bisnekset onnistuu sitten mm. ja kaupat joo. Miten näet sitten EU-roolin, että tietysti, no Natollahan ei ole edes yhteistä ulkopolitiikkaa oikeastaan, että sitten EUlla taas voi olla taloudellisessa mielessä, voidaan tehdä jonkinnäköistä. Niin miten näet EU-roolin sitten myös tässä, jos puhutaan Ukrainan tukemisesta? Ja... No EU on tärkeä rooli siinä ja meidän pitää nyt pitää huoli, ettei taas kaikki kerkee ennen meitä sinne siihen jälleenrakennusprojekteihin ja niihin, että nyt näyttää siltä, mitä mä oon seurannut, että Norja ja Ruotsi olisi jo meitä edellä. Että meidän pitää pysyä siinä mukana ja meidän pitää nyt alkaa tekemään sitä työtä paljon voimakkaammin kuin me ollaan tehty. Ja presidentti voisi olla siinä veturina ja auttaa siinä jälleenrakentamisprojekteissa ja olla siinä mukana, että suomalaiset yritykset saisivat sen oman siivunsa siitä jälleenrakentamisesta. Eli tänne investointipuolelle? Kyllä, Joo. Yleisesti EU-kehityssuunnasta on, se on semmoinen, mistä on myös puhuttu paljon. Että, mutta miten näet, että onko se Suomen kannalta hyvä kehityssuunta, jos EU kehittyy enemmän äh, semmoiseen yhtenäiseen suuntaan, missä äh, päätöstä keskitetään jonkun verran Brysselin nykyistä enemmän? Onko se Suomen edun mukaista? Ei ole. Ei mun mielestä ole. Että, tota, että mun mielestä Suomen etu on se, että meillä on hyvä... Siis mehän liityttiin EUun, että meillä on yhteisvaluutta ja että meillä olisi kauppaa vapaata ja, ja ihmisten liikkuvuus. Et nyt kun aletaan, aletaan tota sitä kaikkien maiden toimintaa, niin mun mielestä mä en, en, en pidä siitä, että, että tullut, mennään liittovaltiosuuntaan. Mä menisin mieluummin eri suuntaan. Mm. Pitäisikö Suomen nykyistä rohkeammin ja omaa etua EU: sisällä? Totta kai pitäisi. Siis sehän meidän suurin ongelma on. Että kun meillä oli semmoinen hallitus viimeksi, kun ne riiteli joka asiasta, niin ne ei päässyt ajamaan edes Suomen etua, kun ne ei tiennyt, mikä oli Suomen etu. Ja tässä metsäasiassakin niin me jäätiin alkoihin sen takia, että ne riiteli keskenään koko ajan. Siitä asiasta ne ei saanut yhteistä linjaa. Meillä pitäisi olla yhteinen linja ja meillä pitäisi olla heti suunnitelma uudelle hallitukselle, miten ne vaikuttaa paremmin siihen, siihen tota EU-linjaan. Tämä silakka-asiakin oli hyvä esimerkki. Tässä herättiin vast silloin, kun, oli, niin kun oltiin kieltämässä koko silakan kalastusta, niin sit vast herättiin ja alettiin neuvottelee siitä asiasta. Että se pitäisi, siinä pitäisi olla vaikuttamassa ennen kuin se tulee ulos, tämä EU-mielipide tästä, niin siihen pitäisi, siihen pitäisi jo vaikuttaa. Sitten voi vielä vaikuttaa kerran ennen kuin se lopullisesti. Et me ollaan aina jälkijunassa siinä vaikuttamisessa. Mistä johtuu? Koska kaikki sanoo, tuota, että pitäisi vaikuttaa aikaisemmin ja pitäisi silloin, kun... Siis, niitä... kun nämä tulee aina niin kuin... No yksi oli viime vuonna, että hallitus ei ollut yhtenäinen. Että... että jollain tavalla Suomi on huono ollut siellä meidän pitäisi tehdä suunnitelma siitä, parempi suunnitelma, että miten siihen vaikutetaan. Koska ilmiselvästi nämä tulee aina niin kuin nämä asiat yllätyksenä Suomessa. Mutta miten ne voi olla Kymmenen vuotta sitten on sanottu täysin samaa, että tulee yllätyksenä päätökset niin... Niin, muut maat pystyy paremmin hoitaa sitä. Siihen. Miten presidentti voisi tuohon siis ää, no se itse veturina? No ei se kauheasti voi siihen vaikuttaa. Voi niinku, se, sehän on niinku pääministerin asia taas. Mm. Sehän pääministeri vastaa EUsta ja hallituksen pitää tehdä ne suunnitelmat, että miten sinne vaikutetaan paremmin. Miten sitten suhteet Venäjään seuraavalla presidenttikaudella? Tietenkin nytten tämän sodan myötä, niin diplomaattiset suhteet on ihan luonnollisestikin viilentynyt sitten tuohon Putinin hallintaan, mutta miten, jos Putin jatkaa, niin pyrkisitkö, tai millaisia diplomaattisia suhteita pyrkisit ylläpitää Putinin hallinnon kanssa? Ei minkäänlaisia, niin kuin sota on loppu ja rauha on tehty ja, ja, tota, ja saatu semmoinen rauha, joka tyydyttää Ukrainaa. Niin ennen sitä ei voisi miettiä sitä. Sitten pitää katsoa, miten se on mennyt ja mehän ei voida yksin lähteä sinne, sit vaan tekee omia diplomaattisia suhteita, vaikka se on meidän rajanaapuri. Kyllä meidän pitää vähän katsoa EUta kanssa, että millä tavalla ne haluaa avata sen diplomaattiset suhteet, mutta totta kai se on meidän naapurimaa, meidän pitää aina tulla niiden kanssa toimeen, mutta tällä hetkellä niiden kanssa ei voi tulla toimeen, koska tilanne on se, mikä se on. Mutta siinäkin mä oon vähän eri mieltä, kun nyt tässä on vähän semmoista ilmaa, että kaikki haluaa pelotella Venäjällä niin paljon kuin mahdollista ja lietsoa niin kuin sodan uhkaa Suomeen. Mun mielestä sodan uhkaa ei ole tällä hetkellä. Me ei olla mitenkään tällä hetkellä, tällä hetkellä vaaravyöhykkeessä edes siinä asiassa. Että mä en usko, että Venäjällä on sen verran muita puuhi tällä hetkellä, että ne ei kauheasti kerkeä Suomeen miettiä. Totta kai ne voi tulla tekee kiusaa meille niin kuin, niin kuin eri asioissa, mutta, tota, mutta mä en usko sodan uhkaan. Ja, ja mä, mä, uskon, että meidän pitää vaan varustautua, meidän pitää pitää huolta, että meidän huoltovarmuus on kunnossa ja meidän väestönsuojat on kunnossa ja Tämän tyyppisiä asioita meidän pitää tehdä. Ja mä olen ehdottanutkin, että että kutsuntoihin kun mennään, niin pitäisi olla miehet ja naiset ja kaikki siellä. Ja sitten ne, jotka ei halua mennä armeijaan, niin niille pitää, ne pitää kouluttaa johonkin toiseen tehtävään, koska ihmiselle, jos on silloin tehtävä ja se ajattelee, että voi tulla kriisi, niin se tuntee itsensä turvallisemmaksi, jos se tietää, mitä se tekee. On se sitä, On se sitten tiedottamista, on se sitten ensiapu, on se sitten, sitten tota jotain digitaalista työtä tai jotain muutakin, viestintä, ihan mitä vaan. Niin niin jokaisella kun olisi oma, oma tehtävänsä, niin silloin olisi parempi olla. Mika Aaltola, kun häntä haastattelin, niin hän taas oli vähän eri linjoilla ehkä tämän Venäjän suhteen. Ja hän itse asiassa käytti semmoista vertauskuvaa, että tämä, kun kysyin just Ukrainan sodasta, että tämä on itse asiassa vain, että mikä tämä sota on, että hänen mukaansa tämä on vain alku jollekin suuremmalle. Ja sitten nosti myös muita maailmalla olevia konflikteja. Esimerkiksi tämä nyt on Israelin tilanne ollut, mikä on ollut paljon uutisissa tosiaan akuutti. Että tässä on Äh, mahdollisuus, että tämä eskaloituu joskus isommaksi äh, tilanteeksi, jossa koko niin maailman järjestystä haastetaan. Ja en nyt suoraan puhunut kolmannes maailmansodasta, mutta kuitenkin viittasi viittas semmoiseen, että tämä voi olla jokin suuremmalle eskalaatiolla. mutta miten näet tämän maailmanpoliittisen tilanteen, että tässä nyt... No tämä on just se tapa, millä halutaan saada julkisuutta ja pelotella ihmisiä, että tästä syntyy suunnilleen kolmas maailmansota. Meillä on konflikti, lähi joka koskee Hamasia ja joka koskee Hisbollahia ja israelilaisia. Se on oma juttunsa. Sitten meillä on tämä Ukrainan sota ja kyllä me nyt että Venäjä ei kauheasti, kauhean mielellään lähde NATO-maita uhkailemaan, koska kyllä NATO-maat on niin paljon vahvempi. Jos me katsotaan edes ees jotain budjettiasioita puolustusbudjeteissa, niin Venäjällä on joku 70 miljardia puolustusbudjetti vuosittain ja, ja muulla maailmalla on niin Miljardi, eli biljoona mm. puolustusbudjettiin, niin ollaan me nyt ihan eri tasolla tässä kuitenkin. ja Meillä on ihan eri resurssit kuin ollaan Venäjällä, niin tuskin ne nyt lähtee. Mutta siinä mä oon ehkä samaa mieltä, että tässä ollaan ennen oltu sitä mieltä, että länsimaat hallitsevat tätä maailman, maailman tota, äh, tota, katsomusta ja, ja pystyy määräämään tässä maailmassa. Ja nyt on syntymässä niin Kiinan ja Venäjän ja, ja Brasilian ja näiden muiden maiden välillä tämmöinen niinku yhteenliittymä. Mutta mä en usko, että se pyrkii mihinkään niinku sotaan, vaan se pyrkii vahvistamaan niinku vahvistaa asemaan kaupassa ja politiikassa muuten vaan. Mm, tosin nyt ihan viime viikkoina on ollut Itämerellä kaksi tämmöistä, on, oli tämä Balticonnector putken ä, vuoto Viro ja Suomen välillä. Sitten oli myös Viro ja Ruotsin välillä tämmöisen datakaapelin. Ja näitä nyt sitten tutkitaan, että siellähän, no ensin tietenkin ensimmäinen tämmöinen heitto oli, että oliko Venäjä siellä sitten, siellä on nyt todettu, että kiinalaisiakin aluksia liikkunut, että millä silmällä sä oot seurannut näitä, että sä näissä kuitenkin, että Venäjä voisi tehdä tämmöisiä, tämän tyyppisiä sapata? no, mä en oikein voi kommentoida että... sitä asiaa, koska meistä ei oli asian valiokunnassa ja me ollaan päivittäin käytöstä ja meille kerrotaan kaikki ne asiat, mitkä siihen liittyy ja Meillä on vaitiolovelvollisuus, että jos mä kertoisin mielipiteeni, niin silloin mä kertoisin sen pohjalta, mitä mä siellä olen saanut mm, okay. tietoa tai muuten mä puhuisin niin kuin semmoista kuvitteellista ja mä en pysty semmoista tekemään. Mä en ota tähän kantaa ennen kuin ne selvitykset on tehty ja olla päästy johonkin lopputulokseen, niin sitten mä otan niihin kantaa. Mm. mutta onko Itämeren turvallisuustilanne, niin näetkö sen kuitenkin yleisesti ottaa vakaana vai et No siis mä puhuin tuossa äskenkin, että Venäjä voi tehdä kiusantekoa tämmöisiä asioita. Onko se Venäjä, kun on tehnyt tämän tai kuka tämän on tehnyt, niin nämä on semmoista kiusantekoa, mitä ne voi just tehdä. Ja tämä on tosi vakava juttu, jos tämä osoittautuu, että tällä pystytään syyttämään jotain määrättyä maata tässä. Niin silloin tämä alkaa olla NATO-asia ja silloin meidän pitää ruveta toimenpiteisiin, mutta... Mutta odotetaan nyt, kunnes se tut sitä tutkitaan nyt ja ennen kuin se päätös tulee, niin sitten me nähdään. Näinpä. Sitten yksi, mitä voisi hakea vähän vertauskuvaa tuolta 90-luvulta ja sitten ottaa tavallaan peilata sen kautta tulevaisuutta. Että siinä vaiheessa, kun, kun jossain vaiheessa ko koittaa kuitenkin se, että Venäjälläkin vaihtuu hallinto, eli Putin syrjäytyy tai syystä tai toisesta siellä sitten hallintavaihto ei ihan, ihan todennäköistä ja luultavaa, että se voi olla seuraavan presidentin kaudella ja miten sitten siinä kohtaa reagoidaan. Ja sitten kun paljon on tehnyt haastelui esimerkiksi 90-luvusta, niin sitten paljon tullut kritiikkiä siitä, että silloin ei osattu reagoida kauhean hyvin tähän Neuvostoliiton romahdukseen taas, kun tuli Jeltsin ja tavallaan jatkettiin semmoista no, toivon politiikaksi jotkut kutsuu ja se, että pidetään Venäjän kanssa hyviä yhteyksiä. Esimerkiksi ei liittynyt NATOon, se on nyt nämä, jotka pääsee tässä vaiheessa jälkiviisastelemaan, niin ovat tietenkin sanomassa, että olisi jo pitänyt 90-luvulla sinne NATO rohkeasti mennä samalla kuin EU. -hun. Mutta miten, miten sitten, jos Venäjällä tulee mullistuksia, niin millainen linja? Tietenkään me ei voida nyt tietää sitä tilannetta. Mutta joku... se on niin kuvittelinen se asia, että se riippuu siitä, että mikä on tämä silloin tilanne tässä sodassa ja mikä sen uuden hallitsijan, mikä sen agenda on ja miten se meinaa kehittää Venäjää ja Venäjää onko se vihamielinen vai eikö se ole vihamielinen. Ja siinä on niin monta avointa asiaa, että tulee siitä lähteä spekuloimaan. Ei siihen pysty antaa mitään vastaan. Mm, Okei. Okay. Miten, no tämä on tietenkin, mistä sitten on paljon jo jaahtu tämä historia, mutta pakko siitä on vähän, vähän, kysyä, että silloin kun olet itse esimerkiksi noita Helsinki halli ja muita tehnyt sitten venäläisen kanssa, niin millan, millaista tilannekuvaa silloin äh, annettiin Suomen No, oikeastaan Venäjän tilanteesta? Esimerkiksi ulkoasian hallinnosta? Tuli, tuli. Ei minkäänlaista. Silloin mä tein sen urheilullisen perustein ja ei ollut Grimin valtausta eikä ollut Ukrainan sotaa. Miten se jälkikäteen? Ää, no jälkikäteen ajattelin? sitä ei olisi pitänyt tehdä, tietystikään, mutta jälkikäteen aina helppo sanoa. Näinpä, näinpä. Että totta kai mä kadun sitä, mutta en mä voisi sille enää mitään. Näinpä, näinpä. Oletko muuten enää ollut yhteyksissä esimerkiksi Rottenbergin tai muihin, kenen kanssa silloin tehtiin business. Mä olin niin huonoissa välein Rottenbergin kanssa koko aikana, että me ei puhuttu siinä aikanakaan edes, kun me oltiin yhteistyössä. Tuskin me sen jälkeen enää puhutaan mitään. Että, että tota, mä olen viimeksi puhunut jonkun venäläisen kanssa 5-6 vuotta sitten. Mä olen ollut yhteydessä ja se on liittynyt jokereihin. Ja jokereihin budjettiin. Se oli ainoa asia, mistä me keskusteltiin. Näinpä. Mihin, mä olen tätä kysynyt myös muilta ehdokkailta, niin mihin suuntaan sulla olisi sit valmiina olevia verkostoja ulkosuhteisiin liittyen, jos presidentiksi tulisit valituksi? Ai yleensäkään. No yleensäkin ulkosuhteet muodostetaan sitten, kun tulee joku asia, että, että nämä ihmiset ulkomailla vaihtuu koko ajan ja politikot vaihtuu koko ajan. Ne ei tämä sen kummallisempaa kuin ottaa yhteyttä niihin ja, ja, ja tota, totta kai mä oon tavannut paljon, paljon poliitikkoja tässä matkan varrella, ja ulkomaalaisia, ja amerikkalaisia ja eurooppalaisia ja von der kerran tavannut ja tämän tyyppisiä juttuja, mutta, mutta se voi olla, että sitten kun tulee presidentiksi, niin sitten siellä voi olla eri tyypit taas, mutta se on asiasta kiinni ja silloin pitää, silloin pitää, ottaa yhteyttä niihin, että eihän tuo perustu, perustuu niin politiikkaan eikä kauheasti henkilösuhteisiin. No kyllä henkilös, jos olisi siis tai tietenkin henkilösuhteisiin voi, voi, myös perustua, että jos olisi Totta valmiina. kai se muod... siitä muodostui mm. sit niinku henkilösuhde, mutta tota, EU on pääministeri hommaa ja Natossa on varmaan eri, eri, miehet, että, että tota... Kyllä mä näen, että, että siellä ne asiat kuitenkin ratkaisee ja siellä pitää muodostaa sitten ne henkilösuhteet niihin, niihin ihmisiin, jotka on tärkeitä. Yksi ulkopolitiikan osa-alue on myös tämä kehitysyhteistyö ja kehityspolitiikka. Joo. ja tämä on tämän Israelin tilanteen myötä noussut pinnalle siis se kysymys, että millaisille alueille meidän tulee antaa kehitysapua ja millaisille ei. Ja tuleeko esimerkiksi, no oikeastaan asekaupan voi myös laskea yhdeksi osaksi, mikä tavallaan liittyy tähän kokonaisuuteen, niin onko Suomen tämänhetkiset linjat hyviä? Joo, kyllä Suomen tämänhetkiset linjat on ihan hyviä, että että koko maapallon suurin uhka on ilmastonmuutos. Ja se on ihan selvä asia. Ja, se tulee vaikuttaa niin kuin paljon, että siksi meidän pitää auttaa niitä maita, jotka Afrikassa esimerkiksi, jos me ei niitä auteta, niin ja ne ei menesty pärjää siellä ne ihmiset, niin ne alkaa liikkumaan. Ja silloin tulee isoja ongelmia koko tälle, tälle Euroopalle ja koko, koko tälle Koko maailmalle, koska siellä on niin monta sata miljoonaa ihmistä, että jos me ei pidetä huolia, että ilmasto ei muutu enää tällä vauhdilla, niin, niin, tota, niin me ollaan liemessä tämän koko asian kanssa. Ja silloin tämmöinen kehitysapu on tärkeä ja siksi se pitää suunnata oikein. Ilmastonmuutos on suuri oikeasti? No mun mielestä se on maapallon tällä suurimpia ongelmia tällä hetkellä. Siis jos tämä ilmasto muuttuu tätä rahaa, tätä rataa, että niin kuin viime kesänä me nähtiin, että metsäpalot oli vallitsevia ja, ja, sitten Afrikassa on kuivuus lisääntyy koko ajan ja ihmiset ei tule toimeen siellä, niin ne alkaa liikkua ne ihmiset ja siitä tulee iso ongelma maapallo. Voiko Suomi tässä tehdä yksin jotain vai Suomi onko Suomi no, Suomi voi olla esimerkkinä siinä ilmastonmuutoksessa tietysti, mutta Suomi voi pyrkiä vaikuttaa Kiinaan ja Intiaan ja tämän tyyppisiin maihin jotka, jotka on avainasemassa tämän ilmastonmuutoksen kohdalla. Että USAssahan siellä on paljon paikkoja, missä tehdään sitä ilmastonmuutosta ja Bidenhan on ilmastonmuutoksen puolesta ja, ja siellä se teollisuus tekee sitä ilmastonmuutosta. Ja sijoittajat on lähtenyt siihen jo mukaan, että ne ei sijoita sellaisia, jotka ei ole ilmastonmuutoksen kärjessä mukana ja ja tota, kyllä tämä maailma siihen muuttuu, mutta ne tärkeimmät maat on Kiina ja Intia ja, ja tämän tyyppiset maat, niin meidän pitää pystyä vaikuttaa niihin, että ne voimakkaammin lähtee tekemään töitä ilmastonmuutoksen puolesta. Onko meidän hallitus mielestä tässä hereillä? Nythän ollaan julkisuudessa puhuttu ihan muista asioista suhteessa sitten hallitukseen, mutta onko Suomen hallitus ollut hereillä, että esimerkiksi saadaan näitä investointeja ja muita, mitä sitten tämän vihreän siirron myötä työpaikkoja voi avata? No meidän hallitus ei ole ollut hereillä, että ne he, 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 he haluaa peitellä tätä asiaa meidän hallitus, koska ne ei ole satsannut kauhean paljon tähän ilmastonmuutokseen ja ne on esimerkiksi polttoaineveroja laskenut ja, ja tämän tyyppisiä, jotka on ihan kosmeettisia, jotka perustuu vain jonkun puolueen vaalilupauksiin, jotka jo se ei ole niinku mitään järkeä, koska ei se edes laske polttoaineen hintaa, vaan se maailmanmarkkinahinta on se, joka, joka luo sen polttoaineen hinnan niin, että että meidän pitäisi lähteä siitä, että joka toimessa, mitä me tehdään, niin meidän pitäisi olla sen ilmastonmuutoksen puolesta ja tehdä töitä siihen. Kyllä nyt kaikki sen ymmärtää, että Suomi ei ratkaise tätä ilmastonmuutosta, mutta Suomen pitää olla esimerkkinä. Ja jos 20 maata on niin kuin Suomi ja ajattelee samalla kuin Suomi, että se ei merkitse meille mitään, niin silloin... Silloin me ollaan ongelmissa, että 20 maata kuin Suomi, jos kaikessa tekee, niin se on jo yksi iso maa. Että, että kyllä Pitää tehdä töitä tänne hmm. Yksi, mistä puhutaan paljon länsimaissa ja ehkä vielä enemmän Suomen ulkopuolella ja Yhdysvalloissa muualla, on tämmöinen kansan jakautuminen, polarisoituminen. Hmm. Miten presidentti voisi yhdistää kansaa? No tietysti nythän tämä polarisoituminen tulee, kun tämä jakautuminen tulee, koska meillä oikeastaan on hallitus ja, ja ne toimet, mitä hallitus tekee, niin se tekee sen, että ehkä jakautuu vähän. Ongelmahan tässä on, suurin ongelmahan meillä on se, että meidän talous on tällä hetkellä pohjamudissa ja tämä hallitus ei tee mitään sen eteen, että kohennistaa tilanne. Että tästähän, tässähän puhutaan koko ajan, että tämä on hallitus, joka haluaa tehdä säästöjä. Eihän tämä mitään säästöjä tee, jos se säästää 800 miljoonaa ja, ja jos se kuluttaa tuhat. 1,2 miljardia enemmän, niin silloin se on elvyttävä hallitus eikä säästävä hallitus. Että tässä käytetään väärää käsitettäkin ja, ja, ja tota, kuitenkin nämä säästöt kohdistuu semmoisiin paikkoihin, että niin se ostovoima pienenee ja se syventää, syventää, lamaa vielä enemmän, koska ne ihmiset, joilta se otetaan se raha pois, niin ne käyttää sen kaikkien kulutukseen. Ja, to, ja nämä toimenpiteet on monet hyviä, mutta ne tehdään väärään aikaan. Ne pitäisi tehdä noususuhdanteen aikana, eikä la, laskusuhdanteen aikana. Että kyllä mä ymmärrän sen, ja mäkin olen sitä mieltä, että ihmiset ei voi olla kotona. Että jos kannattaa enemmän olla kotona kuin etsiä töitä, niin pitää etsiä niitä töitä. Mutta jos sulla on 50 000 työpaikkaa tarjolla ja sulla on 250 000 ää, työtöntä, niin eihän nämä kohtaa mitenkään. Niin että se pystyy pakottaa ihmisiä tekemään sellaisia asioita, jotka, joita ihmiset ei pysty tekemään. Et sinänsä nämä päätökset on ihan oikein, enkä mä niitä kritisoi. Mutta tuleeko ne oikein se aikaa nyt, niin se on ihan eri asia. No mitä sä olisit tehnyt, ja tämä nyt tehnyt eri lailla? Siis tässä koko tässä tilanteessa no, nyt. mä olisin tehnyt paljon, monta asiaa eri lailla. Mä olisin laskenut verotusta, Esimerkiksi investointeista, niin yhteisöveron saisi pois, jos, la, in, jos yritykset investoisivat. Se tekisi sen investointihalukkuuden. Yr, veroja pitäisi niin kuin kauttaaltaan. Heti kun talous vähäkääntyy nousee, niin lähtee laskemaan, että ihmisillä olisi työntehokkuus nousisi ja ihmisten halu tehdä enemmän töitä. Nousisi. Ja sitten mä tekisin investoinnit eri lailla. Että jos me myydään valtion omaisuutta kolmella miljardilla ja sijoitetaan ne rautateihin, niin se ei ole mikään investointi. Että ne rahat olisi pitänyt sijoittaa teollisuuteen, tekoälyyn, digitalisaatioon, vihreeseen siirtymään. Mä olisin ehdottomasti kasvua ajatellut, että miten Suomi saa enemmän kasvua. Ei me mitään kasvua saada rautateitä rakentamalla. Mä olisin sijoittanut nämä rahat kasvuun. Ja sitten toinen asia, mikä mun mielestä olisi ollut tärkeä, että, että, että oltaisiin mietitty se, että meidän pitää tehdä jotain erikoista Suomessa. Eihän tämä toimi tällä kuin me toimitaan. Tämä on 15 vuotta mennyt näin. Et katsotaan Irlantia esimerkiksi. Siellä on tuota laskettu yhteisövero 12 prosenttia. Kaikki yritykset on mennyt sinne ja niillä on 10 miljardia ylijäämäinen budjetti siksi että niillä on niin hyvä talous siellä. Niillä on. Meidän pitää tehdä jotain sen tyyppistä. Meidän pitäisi tehdä vihreän siirtymä talousalle, jossa on veroetuja, jotka houkuttelisi vihreän siirtymän yrityksiä tänne näin. meidän pitää tehdä jotain muuta kuin sitä samaa. Ei tämä säästämällä onnistu tämä homma. Se vaan kuristaa koko tämän talouden. Hmm. tosi jos veroja laskisit, niin sehän välittömästi iskisi taas sinne julkistalouden tulopuolelle. Totta kai niinhän se iskee muutenkin, mutta niin iski, niin, iski yhteisöveronkin alennus silloin, kun sitä tehtiin. Se iski, mutta pidemmän päällä se tuotti paljon enemmän. Ja niin se pitäisi ajatella. Että siinä mielessä mä, mä, mä oon niinku samoilla linjoilla, mitä Björn on, että, että veroja laskemalla niin tota ihmisten työntehokkuus ja ihmisten halu tehdä töitä lisääntyy ja, ja se lisää kansantaloutta ja kaikkea muuta. Ja, ja mä uskon siihen, po, siihen linjaan. Totta kai se kirpaisee alussa, mutta loppujen lopuksi se on ainoa tapa, millä sä saat kasvua aikaiseksi. Onko nämä ollut hyviä, kun nyt ollaan lähtenyt työmarkkinoita uudistaa esimerkiksi tämä ensimmäisen sairaus? Oh, ne on kaikki hyviä ratkaisuja. No, on oikein se ei ensimmäinen ta, sairauspäivä. Niin tai irtisanomissuoja Joo, joo, mutta siis se ensimmäinen sairaus se nyt on semmoinen niin kuin marginaalinen juttu, että en mä tiedä paljon se hyödyttää, mutta sekin on ihan ok mun puolesta, että ei mun mitään sitä vastaa on. Ja sitten, että sä pystyt irti sanoa työntekijää helpommin. Näissä mulla ei ole mitään näissä työelämäuudistuksissa, mulla ei ole mitään niitä vastaan. Näinpä. Äh, miten sitten, jos tulisit valituksi presidentiksi, niin mikä olisi ensimmäinen asia, mitä lähtisit toteuttamaan? Mä ottaisin pääministerin kanssa keskustelutuokioon, että miten tämä talous saadaan kuntoon, koska tällä tavalla sitä ei saada kuntoon. Se on ihan ilmiselvä asia. Et nythän me mennään vaan syvemmälle ja syvemmälle, kun meillä ei ole minkäännäköistä kasvua edes tiedossakaan tulevaisuudessa. Ja mä en usko valtiovarainministeri minkään lukuihin, että talous kasvaa niin vuoden kuluttua 1,2 prosenttia. Että kaikki muut laitokset Sanoin ollaan, niin, niin tota, me ollaan tosi liemessä. Ja Se, se me tullaan näkemään nyt syksyllä ja keväällä. Että. Mä puhun että yhden ison rakennusyhtiön kanssa. He myy 600-800 asuntoa vuodessa. Tänä vuonna on mennyt 60. Niin me ollaan niin oikein syvällä tällä hetkellä. No joo, asunto- ja rakennuspuoli siitä on puoli. No, siitä tulee kuitenkin laskenut, sitten joo. alihankkijat ja sitten tulee työttömiä ja sitten tulee kulutusta vähennetään. Kaikkea vaan lainakannat pienenee pankeissa, Se on ihan selvä osoitus, että me ollaan semmoisessa lamassa. Niin sitä ei ole tapahtunut 20 vuoteen, että lainakannat on pienentynyt. Kyllä. Sitten yksi teema itse asiassa, mistä jäi vielä kysymys, oli tämä sisäinen turvallisuus. Mm. Että se, on, se on tietenkin yksi Mutta ääkesä... Tämä talouspolitiikka on semmoinen juttu, mitä mä toivon, että jokainen presidentti ei kertoo heidän... Niin kuin koska mä haluan tietää, mitä nämä presidenttiehdokkaat, mitä ne puhuu taloudesta, koska se on tärkeä asia. Ja presidentti voi olla mielipidevaikuttaja myös taloudessa. Ja ei voi mennä, niin kuin Stubb että hän ei halua puuttua kokoomuksen talouspolitiikkaa. Hän on kokoomuksen ehdokas. Hänen pitää sanoa mielipiteensä kokoomuksen talouspolitiikasta. Ja näiden muidenkin ehdokkaiden pitäisi puhua, mikä heidän talouspolitiikkansa on, koska se kertoo heistä aika paljon. Nyt on kylmä, kylmä, fakta on, että he on poliitikko, jotka on koko elämänsä ollut poliitikko. He ei koskaan ollut, ollut, yrityselämässä, he ei koskaan perustanut yritystä, he ei tiedä mitään tästä asiasta. Ja mä haluaisin kuulla heidän mielipiteensä tästä. Joo, tässähän Niinistö niin on nyt sitten, no alkuun tietenkin, kun hän tuli kokoomuksessa, niin oli, oli tutut talous, mutta nyt sitten taas ei ole ottanut pitkää aikaa kyllä hirveästi kantaa talouteen muuten kuin semmoisilla yleville lauseilla, että pitää saada kuntoa. Niin, Tässä on semmoinen semmonen ihmeellinen niin kuin kuvitelma, että sitten kun presidentti puhuu jostain muusta kulkopolitiikassa, niin se sotkeentuu sisäpolitiikkaa. Se on semmoinen niin kritiikki, että halutaan pitää presidentti erossa ed siitä. Mun mielestä presidentillä on oikeus puhua siitä. Niin se sanoo mielipiteensä. enemmän kantaa. Ottaisin kyllä. Joo. Ja mä sanoin, että eka työ, minkä mä tekisin, mä pitäisin pääministerin kanssa keskustelutuokioon, että miten tämä talous pannaan kuntoon, koska nyt se ei tule kuntoon. Mitä mieltä oli tästä, kun kesällä presidentti niinistä otti kantaa tähän, kun oli tämä ministeri Junnilaan liittyvä kohu, ja sitten sen jälkeen, kun Niinistö oli ottanut siihen kantaa, niin vuorokausi suunnilleen niin Junnila erosi. Niin mitä sä oot mieltä tämmöisestä, että voiko presidentti tol tavalla vaikuttaa hallituksen toimintaan? Mä en ota kantaa siihen Junnilan tapaukseen, mutta että oliko se oikein vai väärin, mutta mä otan siihen kantaa, että presidentti voi ottaa kantaan kaikkiin asioihin, jotka vaikuttaa Suomen maineeseen ulkomailla ja Suomen, Suomen asemaan ulkomailla, ja jotka vaikuttaa siihen, mitä Suomesta puhutaan. Kyllä. Joo, sitten sisäinen turvallisuus. Ja tästä on nyt alettu alkanut muutkin puhumaan kuin perussuomalaiset, eli tästä myös Ruotsin tilanteeseen liittyvästä katu, jengiytymisen noususta ja no on Suomessakin nyt vähän lähtenyt tilastoissa nousee. Niin mitä olet mieltä sisäisestä turvallisuudesta ja ollaanko me tässä huolestuttavalla tiellä? No en mä nyt tiedä, onko se perussuomalaista aina, kun siitä on puhunut. Mun mielestä siitä on puhuttu niin kauan kuin mä oon ollut politiikassa kymmenen vuotta, että me ei saada joutua Ruotsin tielle. Että kaikki on puhunut siitä, että se on sitten ihan eri asia, että millä tavalla sitä tehdään nyt sitä politiikkaa ja totta kai meidän pitäisi tehdä sitä. Et poliisien määrän lisääminen ja, ja, ja tota, tähän ongelmaan tarttuminen on, on, ainoa tapa ja, ja sitten, ja sitten tota, maahanmuuttajien niiden jotka on laittomasti täällä, niin ne pitää saada pois täältä, ja sitten ne, jotka tulee tänne, ne pitää katsoa, että ne tulee töihin tänne. Hmm. Onko tässä hallituksen linjaukset ollut hyviä? Joo, siinä on pari semmoista, että mä en nyt oikein hyväksy sitä, että jos ihminen, ei saa... ihminen on tehnyt monta vuotta töitä, ja sillä on asuntolainat ja kaikkea, ja sitten se saa kesällä potkut, niin kesäkuun alussa potkut, niin se pitäisi olla elokuun lopussa, työpaikka, muuten se potkitaan maasta pois, niin mun mielestä se aika on ihan liian lyhyt. Mm. Joo, kyllä tässä selvästi, ei oikeastaan nyt siinä oli kysymykset, että mulla jäisi kuva, että selvästi olisit varmasti kantauttavampi, ehkä presidentti, ja lähtisit enemmän tuota talouskärjellä etenkin, niin kuin tätä Suomen taloutta heti vetääksesi, myöskin sitten yhteistyössä pääministeri kanssa. Niin ä, oliko tässä vielä jotain, mitä mä en sitä kysyä, mutta mitä haluaisit vielä nostaa näiden kysymysten ulkopuolelta esiin? No ei tässä nyt kauheasti ole semmoisia. Kyllähän tässä on niinku yksi kysymys, mitä mä ihmettelen kovasti on tämä Ahvenamaan asia, että, että miksi Stubb kiertelee ja kaartelee tämän Ahvenamaan demolitioni. Demilitarisaation kanssa, että hän puhuu parisin rauhansopimuksesta, että siinä on niin monta osapuolta, jotka on ollut tekemässä tätä ja ne on kaikki Natomaita, jotka on ollut tekemässä, ei heillä ole mitään sitä vastaa ja hän ilmoittaa, että Ruotsi on sitä, sitä mieltä, mä en tiedä millä mandaatilla hän puhuu, että Ruotsi on sitä mieltä, että, että avenamaan demilitarisaatiota ei pidä poistaa, että sitäkin lausuntoa mä ihmettelen, että mun mielestä se pitäisi poistaa ja se konsulaatti pitäisi sulkea siellä. Että se on NATO-aluetta ja, ja, sinne pitää tehdä puolustussuunnitelman. Se on yksi meidän huoltovarmuuden takia yksi tärkeimpiä paikkoja Suomessa, niin kuin Gotlanti on tuolla alhaalla Ruotsille tärkeä, niin Ahvena maa on tärkeä ja meidän pitää pystyä ne suunnitelmat tekemään ja en mä sitä tarkoita, että siellä tarvitsisi olla sotilasvoimia, niin kuin ei sinne mitään tukikohtia tarvitse perustaa, mutta kyllä, siellä pitää niin tehdä ne varautumat ja tietää, missä mennään. Ja, ja me ehkä sinne joudutaan jotain, jotain aseita viemään niin kriisin ajan varalle, mutta, mutta ei, ei sieltä tarvitse niin sotilaallista läsnäoloa olla, mutta ne suunnitelmat pitää tehdä. Sitten jos tulee niin kriisiä ja sitten aletaan muuttaa jotain lakeja, niin siinä menee ihan liian kauan aikaa. Että tämä homma pitää kyllä nyt saada pakettiin ja mä en ymmärrä, mitä, miksi Tub venkoilee tämän asian kanssa koko ajan. Pitäisikö Ahvenamaalaisten käydä intti ja vastaa myös omasta puolustuksesta? No ekaksi meidän pitää poistaa se demilitarisaatio ja sitten meidän pitää miettiä muita asioita. Tämä nyt on ensimmäinen asia ja mä en ymmärrä tätä niin kuin Ahvenamaan kannalta, koska kyllä Ahvenamaakin haluaa niin kuin ajatella turvallisena, että heitä puolustetaan, että ja että tehdään semmoiset suunnitelmat ja semmoiset varaukset, että, että, tota, että on turvassa, niin luuli senkin olevan kiinnostuneet siitä. Hmm. Mutta et Venäjä pois nyt ensiksi sieltä, se konsulaatti. No se demilitarisaatio pois ja sitten Venäjä, molemmat asiat pitäisi saada heti tehtyä. Onko muuten Venäjä liittyen vielä muita kuin sitten Ahvenanmaan konsulaatti, joita pitäisi nyt sitten äkisti akuutisti. Ei, mutta ja. siis tämä konsulaattikin asia, se on, ei me, eihän meillä ole semmoista sopimusta. Se on tehty Neuvostoliiton aikana, ei semmoista Neuvostoliitto olemaskaan enää. Niin mä en ymmärrä, mikä tässä on niinku ongelma. Mutta ei meillä ole oikein muita semmoisia asioita, mitä mä nyt näen. Tietysti pitää olla tarkkoja, että venäläiset, hän ei voi enää ostaa kiinteistöjä Suomesta. Kyllä. Mutta hei, ei mulla tässä enempää, niin mä sanon tässä kohtaa kiitos haastattelusta. Kiitos. Jallis.